vittu, ne mammut sais painua vittua oikeesti. Vie kaikki meidän massit oikeesti. Minä läksin Nikkelistä pois ja muutin Helsinkiin, niin Eukko ja sitten 2 lapsen kanssa sinne. Ruoka ei kelpaa. Tiedät se, että mun friendin, Fajan serkku, niin sillä ei ole rahaa, sillä ei ole vittu safkaa kelaa. Suomalaisuus on sitä, kun lähdetään kesällä saunoon, otetaan makkarat ja kaljat. Näin miesten kesken, ja sit jauhotaan paskaa ja nauretaan. Mä tykkäisin ihmisistä niin paljon. Se on niin monimutkaista touhu silleen. Mä sanoin, että hei sinä tumma poika, terve. Mä sanoin sitten huonolla suomella, että no moi.